Moi, mä oon Pauliina. Tervetuloa katsomaan mun käsityöaiheesta YouTube-kanavaa. Nyt tulikin taas semmonen pieni useamman viikon tauko tosta kuvaamisesta. Mulla oli kyllä merkittynä kalenteriin, että koska millä aikataululla olin suunnitellut laittavani videota, mutta sitten ajattelin, että se olisi ollut vähän semmonen itseä turhauttava jakso ehkä kuvata ja muutenkin, niin ajattelin ottaa ihan kunnolla aikaa ja pitää vähän pidemmän tauon tuosta kuvaamisesta, kun yleensähän mä oon yrittänyt silleen joka toinen viikko nyt tässä viime aikoina laittaa videota, mutta sitten joulun alla tuli tietysti laitettua niitä joulukoristevideoita vähän reilummin. Niitä tuli silloin joka viikko ja nyt sitten ajattelin, että vähän semmoisen 3 viikon tauon vissiin on tullut suurin piirtein kuvaamiseen ja nyt sitten kuvailen teille, kun mulla on myös jotain näytettävää. Eli siinä edellisellä videollahan mä mietin, että mikä olisi mun semmoinen uuden vuoden aloitus. Ja tässä on mun uuden vuoden aloitus. Ihan jo paitanut. Eli tää on tästä Rakkaat kuviot ykköslehdestä. Juhannusruusu paita, jonka on suunnitellut Sara Ronback. Ja mä tein tähän aika paljon muokkauksia, mä kerron niistä kohta tarkemmin. Ja tässähän on noita tommosia kivoja kirjontoja, mitä mä en ole vielä myöskään tehnyt. Ja monesta syystä. Mutta mähän silloin jo niin kuin sanoin, että täällä on aika summittaiset ohjeet tässä lehdessä noihin kirjontoihin. Ja mä löysin sitten tämän lehden nettisivulta semmoiset niin kuin ne kuvalliset ohjeet, mitä mä etsin. Mutta en mä kyllä pelkästään niilläkään olisi niin kuin saanut noita kyseisiä kukkia tehtyä, koska ne kuvalliset ohjeet oli vaan niin kuin yhteen osaan siitä koko kukasta. Että sen puoleen. Nyt on vielä kukat kirjoimatta. Mutta tää on aivan ihana. Siis nyt mä oon tietysti käyttänyt tätä ilman niitä kirjontojakin, suurempia kirjontoja. Ja mun tekisi mieli vaan asua tässä ihan koko ajan tässä paidassa. Mä neuloin tän tuolta omista varastoistani löytyneestä Knitted Alpaca Cloudista, mikä on semmonen Adlibriksen lanka, jota mulla oli semmonen 0,5 kiloa. Ja tähän meni sitten 370 grammaa tähän paitaan. Eli mulle jäi sitä vielä semmonen 130 grammaa, minkä mä annoin eteenpäin. Et nyt tätä lankaa mulla ei ole enää ollenkaan. Ja tämän värin nimi oli Dusty Purple. Ja neuloin tän tosiaan 5. ja 6. puikoilla. Eli resore, kaikki tämmöiset niin joustin osuudet 5. puikoilla ja sitten muuten 6. puikoilla. Niin tämähän oli tosi nopea neuloa tää paita. Eli kun mä aloitin tän silloin uuden vuoden aattona, iltana, sunnuntaina, niin seuraavan viikon sunnuntaina, itse asiassa jo ennen, sunnuntaina itse asiassa jo, mulla oli niin kuin hihaavaille valmis paita ja sitten seuraavan viikon aikana mä neuloin nämä hihat. Mutta nämä hihat oli se, mikä vähän niin kuin nyt takkuset siihen nähden, niin, koska nämä ei nyt ole mitenkään hirveän pitkät nämä hihat, niin näissä hihoissa tosiaan meni yhtä paljon kuin tässä kaikessa muussa. Ja mä neuloin näitä hihoja molempia yhtä aikaa luupaten. Että sekin oli ehkä vähän semmoinen haaste. Että se ei tuntunut oikein niin sujuvalta. Mutta tosiaan kun mä sanoin, että mä tein tähän aika paljon muokkauksia, niin mä tein tästä paljon kropatumman. Eli tää on aika lyhyt. Mä tein alajoustinta huomattavasti lyhyemmän, sitten tein tosiaan tätä kroppaosuutta lyhyemmän. Ja mä tein siinä vaiheessa, kun eroteltiin etu- ja takakappale, niin mä tein vähän vielä ekstra kerroksia ennen kuin mä rupesin tekemään tätä V-aukkoa tähän. Eli ei tässä nyt paljon, mutta muutama kerros ylempänä alkaa tää V-aukko kuin mitä niin kuin tuossa ohjeessa olisi ollut. Ja muutenkin, että vaikka mä tein niin kuin tämän kroppaosan
vissiin toiseksi suurimmalla koolla vai suurimmalla, mutta sitten niin kuin taas tämän etu- ja takakappaleen korkeuden mä tein sitten ihan pienimmän koon mukaan, koska mä koin, että mä en tarvitse tänne niin kuin ihan niin paljon sitä väljyyttä tänne hihaan. Että tämähän on tosi tämmönen väljä ja varmaan ensimmäinen tämmönen mulle oikein kunnon tämmönen tosi väljä, missä on reilusti väljyyttä, niin semmonen villapaita. Ja sitten hihojen kanssa myös, niin mä en tehnyt semmosia niinku suoria hihoja, vaan mä kavensin sitten reilusti täällä ihan muutaman kerroksen ennen näitä hiharesoreita, ja näistä hiharesoreista mä tein taas sitten huomattavasti lyhyemmät kuin siinä ohjeessa, kun ne olisi sitten ollut semmoiset suorat ja pitkät resorit. Niin sellaisia muutoksia nyt ainakin. Teinköhän mä muuta? En ainakaan muista nyt äkkiseltään, mutta tosi kiva. Mä oon tykännyt tästä ihan hirveästi. Ja tosiaan myös käyttänyt nyt tätä aina kun vaan mahdollista. Ihan, että tää on ollut mulla kyllä jatkuvasti päällä. Tää alpakka vähän mua kutittaa, varsinkin nyt kun mulla on täällä vaan siis tämmönen niin kuin oat hihatanpaita alla, niin nyt tää kutittaa. Ja myös se, että tää V tulee sen verran alle, että mä en myöskään niin kuin oikeastaan pystyisi pitämään tätä ilman mitään, että siellä olisi alla. Ainakaan niin kuin töissä. Mutta, ja muutenkaan ihmisten ilmoilla. Että nytkin tää on vähän liian avonainen toi alla oleva paita. Että olisi voinut vähän vielä enemmän nostaa sitä V-aukon alkamiskohtaa. Sittenhän mä tein vähän eri tahdilla tosiaan niitä niin kuin V-aukon niitä kavennuksia sitten, että mä sain tehtyä ne kaikki sitten siinä lyhyemmässä matkassa. Mut joo. Niin välillä tää tosiaan vähän kutittaa. Yhtään jos hikoaa, niin silloin tää kutittaa. Mutta jos täällä on semmoinen pitkähihainen paita alla, niin silloin heti päälle laittaessa tää saattaa vähän kutittaa vaikka niskasta ja muualta. Mutta sitten kun pitää sitä vähän aikaa, niin siihen tottuu. Mut joo. Ja tosiaan mulla oli tarkoitus kirjoa vähän semmosia erilaisia kukkasia kuin mitä tossa oli, että enemmän, no tossa kohtaa ehkä näkyisi. Eli tämmösiä vähän niin kuin päivänkakkaran näköisiä kukkasia. Ja mä ostin sitä varten tämmöstä niin kuin tukikangasta, mikä liukenee veteen. Että semmoista mä oon nähnyt nyt, niin kun ihmiset on kirjannut neuleisiin, niin käyttävän. Ja mä menin tonne meidän taitoshoppiin ja siellä kyselin ja sieltä he löysivät mulle tämmöstä. Ja siinä vaiheessa, kun mä vähän katoin sitä, mua vähän epäilytti. Ja viimeistään siinä vaiheessa, kun mä avasin sen paketin, niin mua epäilytti, koska tää ei yhtään näytä sieltä, mitä mä oon nähnyt muiden käyttävän kirjoamisessa. Että se on ollut enemmän semmonen kuitukankaan näköinen. Ja tää on, kun olisi muovipussista otettu pala. Jostain pakastepussista. Tää kyllä niin kuin liukenee veteen, että tää tekee kyllä just sen, mitä niin kuin lupaakin. Mutta sitten tästä jää vähän semmonen kova pinta siihen kohtaan, missä se niin kuin on ollut siihen neulokseen ja myös niihin kirjontalankoihin. Että ne vähän, tietysti kun se liukenee se muovi ja sitten taas niin kuin, varmaan siitä jää jotain muovijäämää siihen sitten. Plus mä en todellakaan uskalla kokeilla edes silittää tätä paikalleen. Eli tää ei myöskään pysy siinä kohtaa siinä neuleissa silleen mukavasti, että se oikeasti helpottaisi sitä kirjoamista paljon. Muuta kuin, että sä saat niin kun, nuo ääriviivat. Ja tääkin oli, että tähän niin kun, no mä nyt totesin, että mulla oli semmonen tussi, mistä ei ainakaan jäänyt noissa mun kokeiluissa. Että kun tän pesee, niin tää tussin jälki ei täältä niin kun siirry siihen lankaan. Mutta sekin oli vähän semmonen, mikä mua epäilytti. Niin mä kokeilin käyttää tätä ja kirjoittaa tähän mun paitaan kukkasen tämän avulla, mutta mä en tykännyt siitä. Siitä ei tullut mun mielestä kiva. No, sitten mä kokeilin tehdä silleen ihan vaan vapaalla kädellä noita, mitäköhän pistoja ne on? En nyt muista.
mutta tehdä semmoinen niin kuin Lazy Daisy, pistossa taitaa olla englanniksi, niin tein yhden tämmöisen kukkasen, näkyy täällä, mutta tähänkään mä en ollut hirveän tyytyväinen vielä. Et tietysti jos näitä tekisi tähän enemmän, niin siitä varmaan tulisi kivan näköinen, mutta myöskään mä en ollut ihan varma nyt tästä väristä. Että niin kun, sopiiko se tohon? Tää on kanssa semmoista niin kun alpakkalankaa, mitä toisaalta mulla on kyllä sen verran vähän, että mä en oikein tiedä mihin mä sitä käyttäisin, mutta toisaalta tuntuu vähän tuhlaukselta käyttää sitä myöskään tommoseen kirjontaan, koska se on myös, siis se on vielä pehmeämpää kuin tää paidanlanka. Että se olisi ihana tehdä siitä joku muu projekti. Mut joo, kirjontajuttu on vielä vähän suunnitteilla ja niin kun saa nähdä, miten mä sen ratkaisen. Mä en ole esimerkiksi edes päätellyt näitä langanpäitä tänne tästä kukkasesta, koska mä vielä vähän mietin. Voi olla, että mä voisin käyttää vaikka jotain mun seiskaveikka tai isoväliämiä. Itse asiassa mulla onkin semmosia. Kun toisaalta mä vähän mietin, että tää on siis tosi semmoista ilmavaa, löysää pintaa tää neulos tässä. Että tässä on isot puikot ja sitten niin kun, vaikka paksu lanka, niin ei ehkä ihan niin paksu. Tää on tosi semmonen löysä laskeutuva neulas. Niin, että miten se sitten kestää siihen kirjoa päälle. Sekin mua vähän arveluttaa. Mutta mä kyllä haluan tähän niin kuin jotain juttua. Että vaikka tää on näinkin kiva, mutta kyllä se kaipaa vähän jotain. Ja se vielä mun piti sanoa myöskin tästä, että mua vähän hirvitti, että mitenköhän tää levähtää sitten kastelussa. Ja viimeistelyssä tää paita, niin mä tein niin, että kun mä olin tosi tyytyväinen siihen kokoon, tämän paidan kokoon siinä vaiheessa, kun mä olin just saanut tämän suoraan puikoilta. Mun mielestä niin kuin hihat oli sopivan pituiset ja niin kuin väljyyttä oli sopivasti ja muuta. Niin mä otin tästä, levitin tämän pöydälle, tämän neuleen ennen kastelua ja otin siitä mitat ja kirjoitin ne ylös. Ja sitten sen jälkeen, kun mä kastelin tämän, niin sitten mä mittasin uudestaan ja asettelin suurin piirtein samoihin mittoihin tämän sitten tasoksi kuivumaan. Koska muuten tää olisi kyllä ehdottomasti levähtänyt vielä enemmän, tää neule, kuin mitä tää nytkin levähti. Että täällä pikkusen niin tuli vielä lisää väljyyttä tänne sivuille ja sitten helma laskeutui vähän vielä alemmas kuin mitä se oli. Mutta mä oikeastaan tykkään, missä se tällä hetkellä on. Joo. Mä en nyt nouse esittelemään, että miltä tää näyttää sen enempää. Mä laitan tämän videon ihan loppuun semmosen koosteen, missä mä kokeilen, miltä tää neule näyttää mun vaatekaappista löytyvien muiden vaatteiden kanssa. Niin kokosin sinne semmosen pienen loppukevennyksen. Sitten mulla on itse asiassa vielä toinenkin valmis neule. Ja tää on semmonen, mistä mä tiedän esimerkiksi, että miten toi tukikangas käyttäytyy. Eli täällä sukat. Mä oon varmaan näyttänyt nämä sukat teille aiemminkin kesällä tai viime kesänä tai syksynä. Ja näähän on siinä mielessä erityiset sukat, että tää lanka on mun itse kehräämää, kolmisäikeistä vahvikkeellista villaa. Ja sitten niin kun mä neuloin tästä sukat suht tiukalla käsialalla, aika pienillä puikoilla. Ja sitten nää jäi odottamaan viimeistelyä. Että täältä ei ollut langanpäitäkään päätelty sitten sen neulomisen jälkeen. Niin mun piti aloittaa siitä ja sitten mä kokeilin tähän kirjontaa. Eli itse asiassa just tällä tavalla kun nää on. Olisiko tää linnun silmäpisto suomeksi? Tehty nämä pienemmät kukkaset, niin samalla tavalla on tehty tuonne mun paidan taaksekin se yksi kukkanen. Ja tässä mä tosiaan vähän testailin, että miten toimii toi kangas. Ja sitten, että leviikö sieltä esimerkiksi tussista väriä. Niin täällä on nyt kahden näköisiä kukkia.
Toivottavasti sarketaan nyt. 2 näköisiä kukkia, vähän lehtiä. Ja nämä molemmat on tosiaan niin kuin sitten samalla tavalla, mutta esimerkiksi en tiedä näkyykö tossa teille, mutta tuolla on semmoinen niin oikein kunnon läntti, tuntuu olevan sitä, niin kuin, sitä tukikangasta, että se on jäänyt tommoseksi. Niin en halua kyllä tähän paitaani sellaista, niin sen takia olen ihan tyytyväinen, että en ole niin kuin nyt sitten sillä tehnyt. Mutta näistä tuli mun mielestä tosi kivat. Näistä sukista. Täällä on tiimalasikantapää ja muuta. Et nämä on nyt mun ensimmäiset itse kehrätyt sukat ja mä yritän näitä vähän säästellen käyttää, että nämä kestäisi. Mutta toisaalta olisi ihan mielenkiintoista tietää, että miten hyvin tommonen itse kehrätty lanka kestää käytössä. Ja kun tässä on kuitenkin se vahvike, niin se vähän sitten niin kuin antaisi sinne lisää kestävyyttä. Mut joo. Sellaisia olen saanut valmiiksi tässä välissä sitten edellisen kerran. Mä oon muutamaa projektia työstänyt. Yhtä projektia mä en nyt voi teille näyttää vielä, mutta tätä mun suolaulua. Nyt tää tässä näyttää kanssa, että tästä olisi tulossa iso, mutta saa nähdä. Mun mielestä kun mä oon kokeillut tätä, niin tää vaikuttaa hyvältä. Niin suolaulu on edennyt taas muutaman kerroksen. Mutta kuten huomaatte, niin täällä on aika tuommoista raidottumista huomattavissa. Tässä kun mulla on tässä suolaulussa näitä mun itse kasvivärillä värittyjä lankoja, ja vaikka kuinka yrittäisi saada niistä tasaisen, ainakin näissä mun ensimmäisissä väräyksissä, niin huomaa sen, että ne on vähän erilaisia, niin mä yritän nyt vähän raidottaen. Se ei ihan livenä näytä noin pahalta, mitä se siinä videossa näyttää, mutta mä oon täällä sitten vähän epätasaisesti raidottanut, että välillä niin kuin joka toinen, joka kolmas vähän vaihtelevasti niin kuin noita lankoja nyt, koska mä oon selvästi aloittanut tämän kirjoneuleen tekemisen sillä kaikkein voimakkaammin värjätyllä. Että tässä on niin kuin kaikkein vahvoin se väri. Mutta veikkaan, että sitten kun tuota jatketaan vielä ylöspäin, niin sitten se siitä vähän tasoittuu vielä. Että kun se koko muukin pinta on tuommoista niin kuin moniväristä, niin sitten se vähän häviää sinne se niin kuin epätasaisuus ei näytä ihan niin pahalta kuin mitä tässä. Ja toisaalta vaikka tästä tulisikin vähän nyt semmonen ylisuuri, mutta kun mä teen tästä villatakin, niin sittenhän se vähän syö se steekkaus ja ne nappilistat sitä tästä nyt niin kuin tämän hetken tilanteesta, sitä ympärystä. Ja sitten kun tää on villatakki, niin sitten tää kuitenkin puetaan muiden vaatteiden päälle. Tai silleen, että täällä on alla muuta vaatetta. Mutta tää on pikkusen edennyt tää suolaulu. Ja sitten sen jälkeen kun mä sain tämän paidan valmiiksi, niin sen jälkeen mä oon virkannut. Koska jotenkin niin kuin, ei mikään oikein noista mun neuleprojekteista sen hetkisistä houkutellut siinä vaiheessa. Ja sitten mulla oli tossa valmiiksi katsottuna ne mun virkkausprojektit, että näitä pitäisi jatkaa, niin sitten mä oon virkannut tätä mun peittoa. Eli mä en muista koska viimeksi oon näyttänyt teille, mutta aloitinko mä tätä viime vuonna joko niin kuin alkuvuodesta tai sitten niin kuin sitä edellisen vuoden niin kuin syksyllä. Jompana kumpana. En nyt ihan muista. Mutta tätä täällä on virkkailtu. Tää on ihan niin kuin perus granny stripe. Ja mulla on ehkä aika reilut noi reijät tässä peitossa, koska tästä ei ole tulossa niin kuin semmonen lämmittävä peitto. Tää ei lankanakaan myöskään ole semmonen lämmittävä. Mulla on Novitan
Aamu taitaa olla nimeltään tämä, mikä heillä on ollut joskus hetkellisesti, jossa on puuvillaa ja olisiko akryyliä, eli muovia, valitettavasti. Mutta tästä on tulossa mulle semmonen piknikpeitto, eli tää on sitten helppo putsata. Ja sen jälkeen, kun mä nyt tätä aloitin, niin täällä on näköjään merkki. Niin nyt sitten suht lyhyessä ajassa saanut tämän verran tehtyä. Nyt vähän näyttää siltä, että mut kohta loppuu toi oranssi. Ja mietin, että jatkaanko mä vielä sen jälkeen tuolla vaaleanpunaisella ja sinisellä, vaan rupean kovaa tekemään ympäri. Koska sekin niin kuin ottaa ihan jonkun verran lankaa. Mutta sen mä tiedän, että oranssi on kaikkein vähiten. Niin sitten mietin vaan, että vähän ehkä varmaan sen perusteella, että kuinka pitkä tää sitten on, niin päätän, että rupeanko jo heti sen jälkeen tekemään reunuksia. Koska kyllähän tähän nyt jo mahtuu piknikille jo tämänkin kokoiselle. Koukkuna mulla on ollut, eikö tässä ollutkaan tuolla? 3,5 millin koukku ja tosiaan niin kuin ihan ilman semmoista varsinaista ohjetta on tehnyt tätä nyt sitten. Toinen asia, mitä mä mietin just niin kuin piknikkäyttöön, että haluanko mä laittaa sinne sitten niin kuin toiselle puolelle jonkun muun kankaan, että se niin kuin pitäisi paremmin vaikka, niin kuin jos ruohikolla ollaan, niin kosteutta, mutta toisaalta sitten se vaikeuttaa sitä pesemistä. Että pitää vähän miettiä, että minkälaisen ratkaisun mä tämän kanssa teen. Mut joo. Ja virkkaaminen on nyt muutenkin mua vähän innostanut. Mä oon tuolla Ravelryssä esimerkiksi selannut tosi paljon nyt erilaisia virkkuohjeita, mutta ennen kuin mä saan jonkun virkkuprojektin valmiiksi, niin mähän en voi seuraavaa aloittaa. Ensimmäisen kukkasen saan sinne mun käsityötavoitteisiin nyt tuosta kirjoamisesta, noiden sukkien kirjoamisesta kyllä merkattua, mutta ihan vielä ei olla siinä pisteessä, että saataisiin se kukkanen, missä lukee, että virkka on valmiiksi väritettyä. Niin mä mietin, että olisi ehkä kiva tehdä tänne semmonen kooste niistä ohjeista ja malleista, mitkä mua virkkaamisen osalta tällä hetkellä kiinnostaa. Kiinnostaisiko teitä katsoa semmoista videota, missä esitellään erilaisia virkkuumalleja, ohjeita. Ja muutenkin mietin kanssa neuleista semmosia vähän erikoisempia neuleita. Se olisi ehkä oikein semmosia, missä on joku semmoinen wow-juttu, ainakin mun mielestä. Niin sellaisista neuleohjeista voisin kanssa tehdä jonkun näköisen videon. Joo. No, sitten näytän teille myös tämmöisen langan, minkä eilen kävin hakemassa. Ja tämähän on tosiaan neulojen sohvilla Luja DK:ta värissä lanttu. Ja tämä voitin tossa, missä se mulla lukeekaan, Tarveneuloiden vuosi 2023 niin kuin siinä arvonnassa. Eli koska mähän niin kuin viime vuonna tein sen bingo-ruudukon, minne mä laitoin niitä erilaisia tarveneuleita, niin sitten noilla lankapootitiukulalla oli tämmönen yhteisneulonta, että listattiin niitä tarveneuleita ja sitten yritettiin saada niitä sieltä bingo-ruudukosta neulottua, niitä tarpeeseen tulevia niin kuin neuleita, niin sitten sitä kautta sain tämmöisen tosi kivan, että mua on hirveästi kiinnostunut nämä neulojen sohvilla langat. Mulla on yksi paitaprojekti suunnitteilla, mihin mä haluaisin käyttää sitä Lamplight Fingeringiä, mutta tällä hetkellä mun lankabudjetti ei niin kuin anna siihen mahdollisuutta, niin
mä joudun vähän odottelemaan, että missä vaiheessa mä sitten hankin siihen ne langat ja aloitan ne. Et vaikka mä oon täälläkin sanonut, että mä yritän nyt käyttää nuo mun aiemmat langat niin kun ensin pois alta, mutta siltikään mä en halua olla semmoisessa täydellisessä langanostolakossa. Mä voisin itse asiassa kohta näyttää teille, millä perusteella mä sitä lankaa ostelen. Mutta tästä vielä sanon, että tämähän on tosiaan semmoista 100% villalankaa, eli tässä ei ole muovia, tää ei ole pahvikkeellista. Nää voisi olla mun muoviton maaliskuun sukat. Mut joo, viime vuonna mulla oli jo vähän tämmönen langanostobudjettisysteemi. Mä oon tästä meidän neulaporukassa kertonut ja voin kertoa teille kanssa. Eli helposti ainakin itsellä tulee niin kuin iltaisin ja muuten vaan sitten jäätyy tuohon sohvalle neulomaan tai kehräämään tai mikä ikinä sitten onkaan. Niin mä oon ajatellut yhdistää nyt tämmösen, että miten motivoin itseni ulos ja liikkumaan ja miten yhdistän sen neulomiseen. Eli mulla on täällä tämmönen lankabudjettitaulukko. Tää nyt ei itse asiassa ole edes ajantasainen, mutta mä merkkaan tänne sen mukaan, että miten mä ulkoilen ja liikun, niin mä kasvatan mun lankabudjettia. Siis tämähän ei ole mitenkään semmonen hampaat irvessä, enkä myöskään ole silleen, että nyt mulla on noin paljon budjetissa, lankabudjetissa rahaa. Esimerkiksi viime vuonna mä taisin jäädä ihan mukavasti plussan puolelle mun lankabudjetin suhteen. Mutta tää on vähän semmonen, että mä yritän muistaa kirjata tänne, että aina niinku tunneittain, että kuinka, jos mä oon käynyt heittää jonkun tunnin kävelylenkin, niin sitten väritän täältä yhden ruudukon ja sitten yhden ruudun ja aina jokainen niin kuin liikuttu tunti on euro lankabudjettiin ja sitten sen mukaan voi käyttää lankaan rahaa. Mutta kuten sanottu, tää on vähän semmonen ei niin tosissaan oleva, mutta mun mielestä on ollut ihan hauska tapa yhdistää vähän liikkumista ja sitten neulomisharrastusta muutenkin. Mut joo. Mä ajattelin tällä kerralla näiden valmiiden neuleiden ja työn alla olevien projektien lisäksi vähän puhua siitä, että minkälainen niin kuin vaatteiden sopivuudesta ja varsinkin niin kuin itse tehtyjen vaatteiden sopivuudesta. Ja mitä mä oon nyt tässä viime aikoina sen asian suhteen niin kuin havainnut ja miettinyt. Mä taisin tätä vähän jo pohjustaa tuossa edellisellä videolla. Mä sanoin, että mä haluan etsiä vyötäröni. Ja en niin kuin sillä tavalla, että nyt sitten kirmataan tuolla pitkin lenkkipolkuja ja laihdutetaan ja muuta tämmöistä, vaan että niin kuin vähän sitä omaa siluettia. No tietysti tämmönen vähän oversize, niin kuin millaista mulla ei ole aiemmin ollut myöskään, niin tuntuu ehkä, että se ei sovellu siihen ajatukseen, mutta toisaalta sitten taas kun tää on semmonen kropattu, niin tää nyt ehkä tulee vähän alemmas kuin mitä mun niin kuin toi vyötärö olisi, mutta niin kuin mä pystyn tällä niin kuin myös tällä paidalla myös vähän korostamaan ja etsimään sitä. Nyt mulla koko ajan katoaa tuo ajatus, mitä mä olen sanomassa. Mutta niin mä oon myös miettinyt sitä, että mitä tarkoittaa se, että joku vaate on sopiva. Ja varsinkin sen jälkeen, mitä mä niin kun viimeksi sanoin videolla ja minkälaista niin kun palautetta tai niin kun kommenttia sinne tuli, niin erityisesti sen jälkeen mä rupesin miettimään, että mitä tarkoittaa se, että joku vaate on just sulle sopiva. Ja mä vähän kysyinkin tuolla Instagramin puolella ja ihanasti sain sinne vastauksia, että miten ihmiset käsittää sen, että joku vaate on heille sopiva. Ja ehkä eniten
tai no, ei ehkä, vaan ehdottomasti eniten mun mielestä siellä korostui se, että semmoinen vaate, missä mun on mukava olla ja niin kuin, mikä minusta näyttää hyvältä mun päällä. Ja mahdollisesti, jos mulla on jotain semmoisia epävarmuuksia mun kehosta, niin että se saattaa niin kuin niitä sitten semmoisia kohtia, mistä mä oon epävarma, niin niitä peittää. Ja se oli ehdottomasti eniten. Se, että se, joo, oli sitä istuvuutta ja tämmöistä, mutta että se, että niin kuin mulla on mukava olla siinä, niin silloin se vaate on mulle sopiva. Ja se on niin kuin ehdottomasti musta paras määritelmä sopivalle vaatteelle, minkä voisi itsekään kehitellä. Et jos mulla on mukava olla jossain vaatteessa, niin silloin se on mulle sopiva. Ja esimerkiksi tämä paita on mun mielestä mulle tosi sopiva. Mä oon jonkun verran nyt käyttänyt tätä silleen niin kuin julkisilla paikoilla ja muuten. Ja koska tää tosiaan on mun ensimmäinen semmonen kropattu paita. Ja tää istuu vähän niin kuin, no sanotaan näin, että tää ei peitä mun vatsaa täysin. Mikä mulle on semmonen alue, minkä suhteen mä oon tosi itsetietoinen. Niin kyllä mä huomaan sen, että mä oon vähän silleen, niin kuin tekis mieli nykiä paitaa alaspäin. Ainakin nyt näin alkuun. Mutta toisaalta taas niin kuin mä tykkään myös hirveän paljon, miltä mä näytän tää päällä. Ihan näin rehellisesti sanottuna. Niin mä yritän nyt tämän sopivuusasian kanssa myös siinä vähän niin kuin taiteilla. Mut joo, mä myös mietin sitä, että kuinka paljon se vaikuttaa siihen omaan itsetuntoon ja siihen kokemukseen, että miltä niin kuin itsestä tuntuu se, että on semmoinen vaate, mikä tuntuu mukavalta päällä ja niin kuin auttaa sitä itsetuntoa ja muutakin semmoista oman kehon hyväksyntää. Mä tiedän, että tämä saattaa välillä tuntua siltä, että mä itse olisin jotenkin tosi täydellisen sinut oman itseni kanssa ja niin kuin oman kehoni kanssa, mutta se on aika... No sanotaan näin, että asiassa ollaan tultu tosi paljon eteenpäin verrattuna vaikka niin kuin, no ihan parinkin vuoden takaiseen aikaan, mutta mullakin on edelleen semmosia päiviä, jolloin kun mä katon itseäni vaikka peilistä tai niin kuin kuvia, joissa mä oon, niin musta tuntuu aivan hirveälle ja mun tekisi vaan mieli käpertyä peiton alle ja vihata itseäni. Mutta sanotaan näin, että sen lisäksi, että niitä semmosia hetkiä on vähemmän, niin mä myös pääsen niistä yli nopeammin nykyisin. Ja mun mielestä on myös tärkeää sanoa se, että niin kuin mullakin on sellaisia ajatuksia, että että mä en todellakaan ole koko ajan sille, että vitsi mä näytän hyvältä. Ja itse asiassa esimerkiksi se, että mä sanoisin musta itsestäni, että mä näytän niin kuin kauniilta, niin mä en ole ehkä siihen pisteeseen myöskään päässyt vielä, vaan mä saatan sanoa, että mä näytän hyvältä jossain vaatteessa. Mutta se, että mä sanoisin, että mä näytän kauniilta, niin se on vielä vähän liikaa. Mentiinpäs diippeihin. Mutta tää on semmonen diippi ja mä toisaalta ymmärrän myöskin, että tää saattaa olla semmonen, kun mä näistä asioista puhun aika usein, että joku saattaa kyllästyä, että taas toi puhuu noista kehoasioista ja itsetunnosta ja vaatteiden pukevuudesta ja kaikesta tämmöisestä. Mutta mun mielestä nämä on myös semmosia asioita, mistä ei oikein liikaa voi puhua. Sen takia, koska meillä on niin paljon ihmisiä, joille se oma keho on jotain hävettävää tai ei niin kuin se suhde omaan kehoon ole semmoinen niin kuin hyväksyvä ja rakastava. Ja niin kuin, myös niin kuin kässähommissa, varsinkin kun tehdään vaatteita, niin
se on tosi tärkeää, että pystyy niin kuin katsomaan itseään ja tekemään itselleen semmosia itselleen sopivia vaatteita. Mutta jos sulla on semmoinen suhtautuminen sun omaan kehoon, että sä et hyväksy sitä, niin voi olla, että sä et pysty tekemään itsellesi niitä vaatteita, tai sitten sä vaan niin kun, sä et pysty tekemään sopivan kokoisia. Sä teet niin kun tosi isoja, mikä toisaalta ei sinänsä ole väärin myöskään. Mä en nyt oikein tiedä, miten mä sanoisin sen, mutta siis sä ehkä, niin. Että koska se ainakin itselle on ollut niin suuri semmoinen voimaannuttava tekijä, se omien vaatteiden tekeminen ja oman niin kuin kehon kuvan hallitseminen sitä kautta, että niin kuin ymmärrän, että se on voi olla myös tosi vaikeaa. Se, että mittaa itsensä, ottaa itsestään mitat, niin se voi olla todella pelottavaa. Koska voi ottaa ne mitat ja sitten verrata niitä johonkin vaikka koko taulukkoihin. Ja se voi tuntua tosi pahalta todeta, että okei, no mä en edes mahdu tälle taulukolle. Tai että mä oon niin kuin täällä ihan ääripäässä. Mutta taas toisaalta se on sitten semmoinen asia, että ne numerot on vaan numeroita. Ei niinku 5 tai 7, ei niistä kumpikaan parempi. Ne on vaan numeroita, ne on vaan niinku mittayksiköitä. Ja mittaaminen onkin ollut se, mitä mä oon nyt tässä ihan viime aikoina opetellut. Ja mä oon mittaillut itteeni tosi paljon. Tosi moneen kertaan nyt tässä niinku lyhyen. No ei nyt tosi, mutta siis useampaan kertaan tässä viime aikoina. Ja ehdottomasti kannustan. Mittaa itsesi aina ennen kuin rupeat tekemään jotain projektia. Koska meillä on kaikilla niin eri suhteessa kroppa. Niin kuin mä sanoin, niin esimerkiksi tässä niin oli tosi hyvä, että mä tiedostin sen, että mä tiedän, että mun rintakehä on paljon pienempi kuin esimerkiksi mun lantion ympärys. Ja se, miten neuleissa osassa on koot ilmoitettu pelkästään usein niin kuin rinnan ympäryksellä. Eihän se ole ainoa numero, mikä kertoo siitä sun niin kuin kehon ulottuvuuksista. Edes niin kuin paidan suhteen. Et siinä on niin paljon muitakin niin kuin mittoja, mitä kannattaisi ottaa huomioon. Ja tuossa kun mä kyselin siitä, niin kuin mikä on sopiva, niin mä kyselin myös, että niin kuin muokkaako ihmiset, niin kun ne tekee vaatteita itselleen, niin niitä paremmin sopivaksi omalle keholleen. Niin kyllä niin kun sanotaan näin, että kaikki, jotka niin kun tekevän itselleen isompia projekteja varsinkin, niin kuin jotain vaatetta, niin myös muokkaa. Jos ei muuta, niin ainakin sitä vaikka neuleen pituutta, mutta siis tosi paljon myös niin kuin muita kohtia siinä neuleessa. Ja toisaalta, jos et sä niin kuin tunne niitä sun kropan mittasuhteita, niin sun on tosi vaikea miettiä, että mihin suuntaan nyt kannattaa muokata. Että se kun mä oon itse tajunnut sen, että joo, että mulla se levein kohta ei ole tässä niin kuin rinnan ympäryksen kohdalla, vaan se on tuolla alempaa, niin silloin mun kannattaa niin kuin vähän mennä kokojen välistä ja tehdä vaikka niin kuin tohon kaarkeosuuteen ja sitten niin kuin vyötärön kohdalle saakka niin kuin yhdellä koolla ja sitten niin kuin siitä alaspäin niin kuin toisella koolla, jolloin mä saan sen paremmin istumaan. Mutta siihen liittyen mä laitan tähän pienen klipin siitä, miten mittaan itseni. Pääsette katsomaan. She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that you'll take it in
Joo, eli semmonen. Ja tää nyt ei varsinaisesti ole mikään tutoriaali. Esimerkiksi tuolla semmoisella YouTube-kanavalla kuin Onnistuva, niin hänellä on semmoinen hirveän hyvä video siitä, että miten otetaan mitat. Se on tietysti niin kuin enemmän vaatteen ompelemista ajatellen, että neulojeiden suhteenhan se on vähän, on onneksi nuo mittaiset vähän enemmän anteeksi antavat, koska yleensä niin kuin neulottu pinta joustaa vähän ja sitten sitä pystyy vielä sen niin kuin viimeisteluvaiheessa vähän muokkaamaan vielä niihin omiin mittoihin eri tavalla kuin ommeltua vaatetta. Mutta suosittelen katsomaan. Hänellä on myös siellä hyvin mielenkiintoinen video siitä, että miten niin kuin se, että missä kohtaa se niin kuin vaikka hameen niin kuin vyötärö on, niin miten se vaikuttaa siihen, että miten se istuu erilaisille niin kuin vartaloille. Että tosi jos yhtään niin kuin kiinnostaa tämmöinen, niin suosittelen tutustumaan. Koska mua niin kuin nyt jatkuvasti enemmän kiinnostaa myös vaatteiden ompeleminen, niin mä hankin tässä itselleni 2 kirjaa. Nämä on molemmat Jenny Rossmoren eli Kasmerette, jos on tuttu tämmönen niin kuin kaavojen ohjeiden tekijä, varsinkin niin kuin isommille koolle tekee niin kuin ompelukaavoja ja ohjeita ja erityisesti niin kuin rintavammille naisille suunnattuja ohjeita. Niin hänen kirjansa mä ostin nää nyt englanniksi, koska mä ostin ne e-kirjana enkä niin kuin konkreettisena. Ja ne kaavat, mitä siinä on muutama, niin ne saa sitten tulostettua. Mutta Ahead of the Curve ja Sewing the Curve, sen nimiset kirjat. Löytyy ainakin toi Ahead of the Curve suomeksi. Mä en nyt muista mikä se on. Joku sitä jollekin mun aiemmalle videolle itse asiassa suosittelikin sitä kyseistä kirjaa ja nimenomaan niin kuin toi Sewing the Curve, niin kuin se on enemmän semmonen ihan niin kuin lähdetään nollasta opettelemaan, että miten ommellaan vaate. Semmonen, ja sitten toi Ahead of the Curve on sitten enemmän, että miten niin kuin muokkaat valmiita ohjeita ja kaavoja silleen, että ne istuu just sulle paremmin. Mutta ne on tosiaan niin kuin ompeluun painottavia. Ja sitten viime kesänä neulefestareillakin mä selasin sitä Just eikä melkein kirjaa, mikä on niin kuin siitä, että miten teet villapaidan just sun keholle sopivan. Ja se on Tarja Jussilan kirjoittama. Ja muutenkin mä mietin, että olisi hirveän mielenkiintoista hankkia semmoisia kirjoja siitä, että miten tehdä villapaita erilaisilla ratkaisuilla niin kuin just itselle sopivaksi. Niin se olisi ihan mielenkiintoista. Niin sitä kirjaa olen myös vähän miettinyt ja suunnitellut, että vaikka mä silloin päätin, että en ostanut, mutta mä ehkä en osannut tarkastella sitä ihan samalla tavalla kuin vaikka nyt niin sen takia se jäi silloin hankkimatta. Mutta ehdottomasti laittakaa vinkkejä, jos teillä on johonkin tämmöisiin lähteisiin, että mistä kannattaisi lähteä sitä omaa niin kuin itselle sopivaa mallia muokkaamaan mahdollisesti. Mitä lähteitä te käytätte siihen, jos te muokkaatte vaikka jotain. Ja mikä teillä on niin kuin siinä sitä niin kuin tärkeintä siinä sopivuudessa ja sitten istuvuudessa ja muussa. Tietysti jo osa kommentoi, että myös se, että on semmoinen väri, mikä niin kuin sopii just sulle. Mä oon sanonut tästä aiemminkin, että mä en oikein osaa ajatella ehkä sitä, että mikä väri vaikka sopii just mulle, koska mä ihastun johonkin väriin ja sitten mä vaan totean, että mä haluan ton värisen jonkun jutun. Oli sitten mulle sopiva tai ei. Että mä en oikein osaa sitä ajatella. Mut joo. Ja sitten tähän liittyen. Mä vähän jo mainitsin siitä edellisellä kerralla. Mutta koska musta ainakin on välillä haastavaa
yhdistellä niin kuin neuleita ja sitten sitä, mitä mun vaatekaapista löytyy. Ja löytää niitä sopivia asukokonaisuuksia. Niin mä ajattelin aloittaa tämmöisen itse tehty ja sopiva haasteen. Eli tällä samalla saadaan vähän lisää toivottavasti niin kuin lisättyä erilaisten kehojen näkymistä Instagramissa. Eli siis Instagramiin sijoittava haaste, jossa näytät semmoisen asukokonaisuuden, missä on yksi tai useampi sun itse tekemä vaate. Ja sä koet, että se on niinku just sulle sopiva kokonaisuus. Ja tunnisteella itse tehty ja sopiva. Ja mä ajattelin yrittää tehdä semmosia reelsejä ja muita, missä mä kokeilisin sitä samaa vaikka neuletta tai ommeltua vaatetta erilaisten muiden vaatteiden kanssa. Ja siihen just nyt liittyy tää paita myöskin. Eli mä otin nyt tämmösen oikein yhden naisen muotishown täällä kotonani. Ja kokeilin yhdistää tätä paitaa erilaisiin muihin vaatteisiin, mitä mä tuolta löysin. Toiset oli vähän onnistuneempia kokonaisuuksia, toiset vähän huonommin onnistuneempia kokonaisuuksia. Saatte kohta nähdä ne kaikki. Ja samalla mä myös mietin, että minkälaisia vaatteita mä haluan lisätä mun vaatekaappiin, että mä voin yhdistää niitä vaikka tämän paidan kanssa. Että myös sellaisia ehdotuksia otan vastaan, että minkälaisten vaatteen kanssa tää sopisi. Ja myös siitä, että mitkä noista kokonaisuuksista oli ehkä teidän mielestä semmosia toimivia ja mitkä vähän vähemmän toimivia. Mä tuun tekemään siitä myös Instan puolella jonkunnäköisen reelsin, mutta yritän muistaa nyt sitä mukaan, kun jos tulee jotain uusia vaatteita, varsinkin tämmöisiä isompia vaatteita. Et sukkien kanssa mä oon ja huivien kanssa mä yhdistelen niitä aika randomisti sen mukaan, että mitkä vaan sattuu nyt ensimmäisen tulemaan käteen, kun jotain pitää laittaa päälle. Mutta vaatteiden kanssa mä yritän nyt vähän enemmän miettiä, että mitkä sopii yhteen. Koska just sen takia, että mä huomaan sen, että vaikka mä oon koko ajan hokenut itselleni, että mä en välitä, että mikään muoti ja tämmönen niin ei kiinnosta mua. Mutta kyllä mä huomaan sen, että se lisää mun itsetuntoa, kun mulla on semmoista vaatteet päällä, missä mä mielestäni näytän kivalta. Niin lisään myös tulevista vaatteista, neuleista ja ompeluksista semmosia yhdistelmävideoita tänne sekä sitten sinne puolelle. Mut joo, tämmöisen haasteen heitän. Eli otetaan niitä meidän valmiita itse tehtyjä juttuja. Ja myös niitä ei nyt just valmistuneita, vaan aiemminkin valmistuneita. Mä kuvasin myös yhdestä mun aiemmasta neuleista jo semmosia pätkiä erilaisilla vaateyhdistelmillä. Että täällä mun kämpässä tämän kuvan ulkopuolella on niin kuin erilaisia vaatekasoja ympäriinsä, koska mä oon tosiaan nyt leikkinyt täällä semmoista muotishowta oikein niin kuin sydämeni kyllyydestä. niin. Onneksi tähän kuvaan pystyy rajaamaan silleen, että ei näy kuin tää kaoottinen käsityösohva, mikä on sekin kyllä aika muisen kaauksen vallassa. Mut joo, tällaisia tällä kertaa. Ensi kerralla sitten jotain ihan muuta todennäköisesti. Moikka!